Just se. Päässyt tänne maailmaan ja nyt mä hakkaan tätä puuta. Ja mä oon siis matkailuasuntoautossa. Ja jos jotain outoja ääniä kuuluu, niin ne on mun perhe. Ja mulla on tällä hetkellä parempaa kuvaustyyliä. Mä en oo saanut vielä sitä. Tai toimimaan. Isä ei oo saanut sitä vielä toimimaan. Et sitten kun se toimii, niin mä pystyn. Tuolla näkyy kylä. Kylää. Toivotaan, että ei mikään suhde. Ja mä en käytä mitään siidiä. Vaikka tää näyttää siidille. Koska, joo, tuolla toi. Tää on seed, mutta jos seed valikosta. Ja tuolla on tommonen. Joo. Onpas tää 1 minuutti meni niin nopea. Ainakin omasta mielestä. Siis mä oon kuvannut vasta minuutin. Ja mä hakkasin vaan puuta. Ja jotain kävelin tänne. Ja minuutissa. Ja meillä on pikkupentukoira ja sitten semmonen iso pentukoira. Iso koira ja semmonen aikuiskoira ja semmonen pieni pentukoira. Niin se on tuossa tän pöydän alla omassa häkissään, niin sen ääniä voi kuulla. Ja siis meidän ovi on siis auki, niin sieltä kuuluu lapon ääniä. Ja mun piti vähän, kun mun äiti sanoi, että mä saan kuvaa 1 miljoonaa vuotta tätä yhtä videoa. Mä sanoin vaan silleen, että nopeuttais, jos se ei puhuisi tai ei puhuisi. Mä näin Black Smithin, mutta eka. Siinkin typerä kyläläinen. Eikä mä käyn täällä läpi. Okei, Noin. Ja sitten mennään Black Smithiin. Mun pitää tarkistaa 1 asetus. Nyt eka mä otan kyllä nää. Mitä me tarvitsemme? Mä oon pistänyt nää. Nyt mä tarkistan sen jutun. Tarkistettu. Ja se oli ok. Yes. Ja niin miten mä pääsen tonne sisälle? Tähän sitten. Tosta. Onks mun hakataan 1 miljoonaa vuotta tätä. No, ei siinä edes kestänyt kauan. Mä pääsin tänne pilaketorniin sisään. Ja pelata päivät on täyteen nolla. Jostain syystä aina kun mä löydän tämmösen, niin siellä sisällä on se eka minkä mä löydän, niin siellä sisällä on just tätä puuta. Tätä samaa puuta, just joku 7-8 kappaletta, pari porkkanaa tolleen. Ja aina nämä 2 samaa työstömallia. Mä pelaan siis suomeksi tätä. Ja tässä on tää kylä. Ui, mä menen tänne. Täältä, missä se? Tuolla on alas mahmoihin. Ui. Ja nyt mä käyn hakee noita. Ui. Noita. Siinä on sen kolan. Mä hakkaan näitä. Kato, mä tarkistan, että oliko se vielä ihan ok se juttu ennen kuin mä alan tappaa tuota rautakulmia. Mä käyn tarkistaa se jutun. Juttu tarkastettu. Ja nyt voidaan tehdä niin, että kivetään 1, 2, 3, 4 vaikka. En mä yletä siihen. Ja nyt se lähti vielä pakoon. Yksi, 2, 3, 4. Noin, nyt se ei pääse tänne. Hui.
Joo, nyt se kunnolla tuolla huutaa se pieni Schöpeliini. Se on pikku penka, josta mä oon tehnyt videoa. Nyt mä taas sain materiaalia. Tuossa olisi just sellainen, mutta mulla olisi satuvaa. Et sä typerä possu. Tänne. No missähän ne tänne? Ja nyt mä otan nääkin tästä mukaan. Hehehe. Koska mä en salli niitä. Mikä älä haukuu? Kun mä yritän kuvaa Schöpeliiniä. Tai no, en sitä Schöpeliiniä, vaan yritän kuvaa. Tai no, kuvaan. Ja toi pieni on tuolla. Tähän on tullut uusi päivitys, koska se on kummin juttu, mä en ole aina huomannut. Mun mielestä ne on vaan kokonaan lähtenyt pois. Ja siis mä kuvaan puhelimella ja tässä pelaan pleikalla. Ja tää on Bedrock-versio. Hui, tossa oli laavaa. Mä katsoin sivusilmällä vaan laavaa. Joskus myöhemmin tulee video puhelimella, kuten Robloxista. Mä kyllä pystyin ihan puhelimellakin kuvaa niinku tästä kuvaa Robloxia tällä pleikalla, sillä mä pelaan pleikalla ja kuvaan tällä puhelimella. Mut joo, tästä tulee varmaan pari tunnin lakkaussessio. Enkä kerro millä mä kuvaan. Koska joo, en mä halua kertoa sitä. Mut joo. Varmaan joskus myöhemmin tulee kakkososa, koska mä en nyt löydä mitään erikoista. Niin, jos tehdään niin, että seuraavassa videossa niin me jatketaan tästä. Mutta joo, bye!